onko sillä vähän ennen laittanut viestiä? Onko sillä vähän ennen laittanut vähän viestiä tulemaan? Mulla on maailma isoin muna. Huomenta, Eemi. Huomenta, päivä. Huomenta. Naurattaako sinua? Nyt naurat. Tuossa roskia viejä. Hakke posti. Kusti. Onks Kusti tullu jo? Siinä se tullut tuo Kusti tuossa. Yleensä 11 kieppeillä. Joskus jouluaikaa meni aina tuonne jonnekin kahteen, niin kun se on se joulukortti. Joulukortti aika, niin Kustillakin venyy on. Tässä on roskapiste meillä ja sehän on iltaa tietä vielä. On ollut tosiaan semmonen myräkkä tänne, että ei tuota pelikille pääs. Mutta kylläpä sekin päivä siltä tullaan sitten. Jossain vaiheessa. Mutta ei mitään, tämä on se minun kalapyhättö. Tänne ei ole naisilla asioita. Täällä ei ole naisilla asioita, täällä mieli lepää ja täällä se pottu aina miettii kalaa tuota uusia suunnitelmia ja näin poispäin. Kalaa pyhää tossa. Se pitää olla joka miehellä semmonen oma, kyllä se pitää olla semmonen oma niinku nurkka tai paikka, missä on kalaa vehkki. Tehän näitä sisälle nyt pois, niin tähän rupes heti vaimo sanomaan, että ei tänne tuo näitä kuulua. Mutta tiellä saa pitää, ilman mitään tappeluita. Minun piti sanoa siitä. Reikon tuhoamishommasta, niin on se. Mullahan on tuollahan, se on se raketti. Se. Raketti, niin sillä en ruvennut tuhoamasta ihan sen takia, kun tuota Minä mietin, että jos minä sen sillä. Raketilla räijätä, niin sitähän tekee heti joku ilmoitus. Sehän on päivänselvä asia. Kun on paljon kaikista mahdollista on tehty ilmoituksia, niin sitähän on samaan tien tullut joku tuosia ilmoitusta ja blää. Silloin kun oli stuntpaikki juttu, niin stuntpaikkikin oli täysin semmoinen minun keksimä ihan vaan semmoinen viihdehomma. Pyörillä ajelle minne sattuu, vittu puihin, jorpakoihin, ihan mihinkä vaan, niin yhdessä videossa niillä stuntpaikilla pitin pusiikko, niin joku oli tehnyt ilmoituksen jostain pitu luonnon mistä lie, että minä tuhon kaupungin omaisuutta, kun ajan puskaan sillä pyörällä. Poliisikin pyöritteli pientä, että hohoi. Ja siinä on semmoinen homma, että kun poliisi joutuu monesti tiettyjä asioita, ne joutuu tutkimaan, vaikka ne ei haluaisikaan, niin ne joutuu tiettyjä juttuja tutkimaan sitten. Vaikka niitä ei kiinnostaisi. Niin se on, niin minä välttänyt semmosia sitten, että niin kuin tuo rakettihomma, niin olisinhan minä voinut sen laakasta ja näin poispäin, mutta se olisi tosi johtanut siitä, joku olisi tehnyt ilmoituksen ja näin nikkästi, niin jätin vähän välistä, niin ei tarvi leikkiä. Leikkiä vähän älyisten ihmisten kanssa. No näin!